What's up, guys? It's Dwayne back again for another video, back in for the reaction. And today is a great, wonderful, amazing day because it's a Finland day. And this is an interesting video. Conscript, Finnish Defence Force. So this is about, I think, the Finnish military and conscription. And if from the definition I know of conscription, that means mandatory service, right? To be conscripted by the military in your country means you have to. Am I right? I don't know if I'm right. I don't know if I'm making this up, but you have to serve a certain amount of time as a Finnish person in the military. I don't know, but we're gonna find out anyways. So without further ado, let's get into this reaction. Let's go. Defenders of the country. Suomen sotilaallinen puolustaminen on puolustusvoimien tärkein tehtävä. Puolustusvoimat valvoo ja turvaa Suomen alueellista koskemattomuutta ja takaa myös kriisin aikana kansalle mahdollisuuden normaalin elämän jatkumiseen sekä valtion johdolle vapauden toimia. Lisäksi puolustusvoimat tukee muita viranomaisia ja osallistuu kansainväliseen sotilaalliseen kriisinhallintaan. Puolustusvoimat antaa kaikkia näitä tehtäviä varten sotilaskoulutusta. Suomalaisilla on oikeus ja velvollisuus puolustaa maataan. Miehillä se on sananmukaisesti asevelvollisuus. Asevelvollisuuden tunnetuin osuus on varusmiespalvelus, joka suoritetaan Right, so men are, it's saying, are liable to be conscripted at the age of 20. Right, so it's mandatory. So how long? How long for? tavallisesti parikymppisenä. Lähes vuoden koulutuksen saavat johtajat ja erityistehtäviin sijoitettu miehistö. Muilla palvelus kestää 5,5 tai 8,5 kuukautta. Right, okay. So it's a year, right? You said a year. So it's very fast. Full year's training. Leaders and specialists receive almost a full year's training. Oh, that's training. Miehistö. Muilla palvelus kestää 5,5 tai 8. So it lasts 5 months. 8,5 kuukautta. Palvelus alkaa tammikuussa tai heinäkuussa. Naiset voivat myös suorittaa vapaaehtoisen asepalveluksen. Heidän täytyy olla 18-29-vuotiaita. So for women, it's voluntary, but for men, it's mandatory. Interesting. And you must be between 18 and 29 years of age as a woman. Okay, interesting. Why? How do you guys feel about that? Do you think it should be mandatory for men and only voluntary for women? How do you feel about that? Let me know in the comment section below. Suomen kansalaisia, joiden terveys ja muut henkilökohtaiset ominaisuudet sopivat varusmiespalvelukseen. Yleinen asevelvollisuus on kaiken kaikkiaan järkevin tapa tuottaa toimivat sodanajan joukkokokonaisuudet, joilla pystymme puolustamaan maatamme, pitämään kiinni oikeuksistamme ja ennaltaehkäisemään kriisien syntymistä. Pääosan sodanajan vahvuudesta muodostaa maavoimat, joka vastaa valtakunnan maa-alueen puolustamisesta. Maavoimien rungon muodostaa jalkaväki, jonka tehtävänä on yhteistoiminnassa muiden aselajien kanssa torjua ja lyödä vihollinen. Tehtävää suoritetaan nykyaikaisilla taisteluvälineillä ja joukot liikkuvat nopeasti panssariajoneuvoilla, telakuorma-autoilla tai tarvittaessa kuljetushelikoptereilla. What is that? Is that like a drill? Is someone in that? Because the way that it was like catapulted. What was that? Let me see that again. Kenttätykistön tärkeänä tehtävänä on tukea jalkaväkeä tykeen ja raketin heittimin. Uudenaikainen kalusto sekä tietotekniikka mahdollistaa tarkan ja nopean tulen haluttuun paikkaan. That is terrifying. I would be terrified. Yeah, that is terrifying. I do not know how I feel about war in general, but if I was the opposition, I would be worried about these things because they're coming out very fast. Jeez.
Ilmatorjuntayksiköt suojaavat taistelujoukkoja sekä sotilas- ja siviilikohteita ilmahyökkäyksiltä. Yksiköt on varustettu ilmatorjuntaohjuksin ja tykein sekä johtamis- ja valvontavälinein. Viestin tehtävänä on yhteyksien järjestäminen, johtamista, tiedustelua ja tulenkäyttöä varten. Viestijoukot rakentavat ja ylläpitävät tätä toimintaa nykyaikaisilla viestijärjestelmillä ja välineillä. Pioneerit hidastavat vihollisen liikettä miinoittamalla etenemisuria tai hävittämällä teitä ja siltoja. Omien liikettä edistetään raivaamalla ja korjaamalla haluttuja kulkureittejä tai rakentamalla ponttonisiltoja vesistöjen ylityksiin. Nykyaikaisessa taistelussa huollon merkitys on korostunut. Huoltojoukkojen monipuolisiin tehtäviin kuuluu joukkojen taistelukelpoisuudesta ja toimintakyvystä huolehtiminen. Merivoimien vastuulla on Suomen merialueen valvonta ja sen koskemattomuuden turvaaminen. Sen lisäksi merivoimat suojaavat meriyhteyksiä ja liikennettä. Samalla merivoimat vastaavat meriteitse tapahtuvien hyökkäysten torjunnasta. Merellisen iskuvoiman muodostavat ohjus- ja miinalaivueet. Rannikkojoukkoihin kuuluu muun muassa rannikkojääkäreitä, meritiedustelijoita, rannikko-ohjus- ja rannikkopioneeriyksiköitä. Rannikkojoukkoja koulutetaan saariston ja merialueen vaativissa olosuhteissa. This video I thought it was going to teach me about conscription, but really it feels like a video that's like, yeah, don't fuck with Finland. We will fuck you up. That's what it feels like. It feels like Finland's like, yeah, don't mess with us because we've got the entire of our borders covered. You know, we've got sea, land, air, everything covered. Don't play with Finland. That's what this video feels like. Ilmavoimat vastaa maan ilmatilan jatkuvasta valvonnasta ja vartioinnista torjumalla loukkaukset tarvittaessa voimakeinoin. Sodan aikana ilmavoimien päätehtävä on hävittäjätorjunta. Black One, Mission Identification. Target, Single Group. Ilmavoimat kouluttaa ilmatilan valvonnan ja vartioinnin edellyttämät hävittäjälentäjät ja taistelunjohtajat sekä lentoteknillisen ja muun ilmapuolustuksen tarvitseman henkilöstön. Alueellisen koskemattomuuden valvontaa Puolustusvoimien kanssa läheisessä yhteistyössä suorittaa Rajavartiolaitos. Se valvoo rajoja maastossa ja merellä ja vastaa henkilöliikenteen rajatarkastuksista. Varusmiehet koulutetaan saapumiserästä riippuen joko sissi- tai tiedustelupainotteisesti. Kaikki saavat rajavartiokoulutuksen, joka mahdollistaa toiminnan Rajavartiolaitoksen päätehtävissä kriisiaikana tai tarvittaessa jo rauhan aikana. Okay. Kaikille vuoden aikana 18 vuotta täyttäville suomalaismiehille järjestetään syksyisin kutsunnat. Oh, so you have like recruitment. It's not really recruitment, is it? Call-ups is like, we need you to serve, right? Is that not right? For Finnish 18-year-old men are arranged every autumn. Niissä määritetään kaikkien palveluskelpoisuus ja sen perusteella päätetään palveluksesta. Lisäksi kutsunnoilla annetaan tietoa maanpuolustusvelvollisuudesta ja edistetään kansanterveystyötä. Kutsunnoissa voit esittää toiveita siitä, milloin ja minne haluat palvelukseen. Ne pyritään ottamaan mahdollisimman hyvin huomioon. Palveluspaikan määräämiseen vaikuttaa eniten Puolustusvoimien tarve, henkilön koulutus, ammatti, taidot, harrastukset ja tulevaisuuden suunnitelmat. Perehdy etukäteen, missä tehtävissä sinun siviilitietojasi ja taitojasi voisi hyödyntää ja mistä tehtävistä sinulle olisi hyötyä tulevaisuudessa, opiskelussa tai työelämässä. Oma koulutus ja osaaminen kannattaa tuoda ajoissa esille. Esitä osaamisesi ja toiveesi rohkeasti kutsuntalautakunnalle. Yeah, you gotta be really fit. Tavallinen ja terve nuori mies ja nainen selviää sotilaskoulutuksen rasituksista. Kestävyyttä ja lihaskuntoa palvelus kuitenkin kysyy. Fyysisesti rasittavaa koulutusta on lähes puolet koulutusajasta ja koulutuksen järjestelyissä otetaan hyvin huomioon koulutettavien kuntotaso. Valmistautuminen liikunnan määrän kasvuun kannattaa kuitenkin aloittaa jo hyvissä ajoin.
kaikki käy helpommin, kun kuntosi on kohdallaan jo ennen palveluksen alkua. Omaa fyysistä kuntoa voi kohottaa liikkumalla 3-4 kertaa viikossa. Liikunnan muodoilla ei ole väliä, kunhan tulee hiki. Aloita liikkuminen jo tänään. Is this a recruitment? I don't know. This seems like it's kind of promoting your your military rather than kind of like teaching. Well, no, it does teach, but I get a feeling of kind of like this is what you need to do. Maybe a lot of young people in Finland watch videos like this to see what's expected of them when they get conscripted. Maybe that's what this is, an educational video for young Finnish people that are like realizing that they will get called up to serve, and they might be a bit anxious about it, want to learn about what it entails. You know, what am I in for? I think that's what this video is. A lot of people who Google this will be your people being like, oh God, I'm going into the military and I need to know what's going to happen. Let me know in the comment section if that's what this video is. Meneminen vieraaseen paikkaan on aina uusi kokemus. Niin on myös saapuminen varuskuntaan. Tulopäivänä ei oikein tiedä mistään mitään. Ihmiset, tavarat, paikat, komennot ja käytännöt ovat vieraita ja varustesäkki painaa. Uuteen on helpompi sopeutua, kun lähdet matkaan varhain ja tulet joukko-osastoon ajoissa. Ehdit hakea varusteet, käydä syömässä ja tutustua uusiin tupakavereihin rauhassa. Komponessa herätys! Miettiläs punkistaa, ovet auki, valot päälle! Ensimmäinen aamu sotaväessä on ainutlaatuinen. Siihen liittyy paljon tarinoita, joista suurin osa on huhuja, eli niin kutsuttuja tornareita. Aamu menee hyvin, kun toimit avoimin mielin ja ohjeiden mukaan. Totuttelu sotilaalliseen ripeyteen ja täsmällisyyteen alkaa heti. Aikataulujen noudattaminen korostuu suuressa joukossa. Hyvällä ja positiivisella asenteella pärjää kumminkin hienosti ja totuttelu uusiin vaatimuksiin onnistuu helpommin. Okay. Yeah, this definitely is like, this is what's going to happen when you arrive. This is what's going to happen while you're serving. This is the training. This is what you get fed. This is what you get paid. Okay. Varusmiespalveluksen aikana sinusta pidetään huolta. Puolustusvoimat tarjoaa ruuan, majoituksen, vaatetuksen, terveydenhuollon sekä riittävän levon. Okay. Sinulle maksetaan päivärahaa, jonka suuruus kasvaa palvelusajan pidentyessä ja lähes kaikki lomamatkat ovat ilmaisia. Monet illat varusmies viettääkin vapaalla ja useimmat viikonloput lomilla. Puolustusvoimat haluaa luoda varusmiehille sellaiset olosuhteet, etteivät siviiliasiat aiheuta liikaa murheita. Sosiaalipalveluja ja etuuksia on tarjolla monipuolisesti. Sotilasavustuksella voidaan tukea asumista tai maksaa opintolainan korkoja. Isyysvapaallekin pääsee tarvittaessa. Sosiaalikuraattorin lisäksi joukko-osastoista löytyy myös henkistä ja hengellistä tukea. Pääsykokkeeseen pääsee, oli vaikka You're gonna olisi need harjoitus tai muu tilanne. Huolenpitoa on myös palvelusturvallisuus. Jokaisen varusmiehen pitää saada suorittaa koko palveluksensa terveellisessä ja turvallisessa ympäristössä. Vahingot on aina parempi ehkäistä ennakolta kuin korjata jälkikäteen. Jos sinulle tulee palveluksen aikana ongelmia, niistä kannattaa puhua. Tupakaverien tai omien ryhmien johtajien puoleen kannattaa kääntyä pienissäkin asioissa. That's good. It's good to know. How many of you guys have been through this? Let me know in the comment section below. Like, how many of you have been through conscription, being in the military in Finland? What was it like? What was your experience? Was it positive? Was it a positive experience? Was it a negative experience? Let me know. I'd like to know. It's an interesting, it's a unique experience that not many people around the world, not many men around the world have actually done. You know, it's actually a minority of men that have actually done it. So yeah, let me know.